tuli taas valvottua viime yönä. Treidasin koko yön Tokion pörssissä. Ai joo. Mä oon viime aikoina keskittynyt Nasdaqiin. Treidat sen asussa? Joo. No Tokios oli aamuista aikamoinen kiimapiikki, mutta mä holdasin liian pitkään ja klousasin miinukselle. Tuliko paljonkin turskaa? No tuli. Turskaa tuli oikein urakalla. Jätä ihmeessä sijoittaminen asiantuntijan huoleksi. Klikkaa fin.com.